Finnair Stadium, tuolla Sona Stadium. Oli HJK:ta vastaan tämä kyseinen joukkue. Ja itse asiassa pakko myöntää, että muistaakseni klubi voitti sen matsin 1-0, mutta te olitte kyllä parempia. Se on pakko sanoa. Sen jälkeen klubi tosin nosti vähän kurssia ja en muista kuka voitti. Mut joo, te olitte siinä matsissa parempia. Thank you.
sale.